koska tää on se mihin ne on luotu. Ne hyppää pitkää matalaa. Tekee pitkää matalaa loikkaa. Osaavat venyttää yleensä silloin, jos ei ole korkeutta. Hieno. Mutta vähän tässäkin korkeudessa jo silloin hankaluuksia sen kropan kanssa, että tulee aika iso liike siellä liskassa ne nurjaan suuntaan. Katsotaan, kun se tekee uudestaan, että miten se muuttuu. Se oli parempi. Hyvä. Vieläkö? Ei enempää. Sun kannattaa tätä tehdä sille ihan semmoisen niinku yleisen rentouden ja innon säilymisen kannalta ainakin silloin tällöin, että sillä ei tyyliin kerran kuussa tai 3 viikon välein. Et kun sä haluat tehdä sille jotain helpompaa ja että se saa niinku rentoutua ja oikeesti niinku mennä kovaa, niin tää on sille kiva harjoitus. Joo, selvästi Se oli hauskaa, kun sai mennä pitkällä loikalla eteenpäin. Hyvä, mutta hyvin lukee etäisyyden, osaa hienosti venyttää sunnuntaina, että osa koirista ei meinaa jaksaa tätä toista päivää loppuun asti. Tämä nousi vähän liikaa noille viimeisille, mutta muuten oli nättiä. Ota toinen kerta vielä, haluan nähdä vaan, että muuttuuko se pään asento. Toi alku oli vähän parempi, tuolla lopussa edelleen vähän se pää tulee sieltä liikaa ylös. Sitten me tehdään tästä se lyhyempi versio. No moi! Sillä on hyvä ihana live ja into kyllä tehdä tota. Eikallan kun toinen haaste, toinen on se, mistä mä eilen puhuin, että anna vaan olla aika kaukana se siinäkin, mistä mä eilen puhuin siitä vinttikoiran rakenteesta ja siitä, että miten se on luotu menemään eteen eikä ylöspäin. Niin sitten toinen on se, että vippetit on kans edestä hyvin suoria, eli siellä on tosi vähän kulmauksia siellä edessä ja sen takia se alastulon jälkeinen elämä on hankalaa. Ja se hypyltä alas tuleminen voi olla sille koiralle epämiellyttävää. Mitä korkeampi hyppy, niin sitä hankalampaa se on, se laskeutuminen. Niin siksi tämä harjoitus todennäköisesti on hyvinkin tärkeä hänelle. Mutta ihan tohkeissaanhan se on se. Menee tosi innokkaasti. Noi, oikein hyvä. Yes. Ja uudestaan sama. No, oliko se, että tää on nyt niinku vaikeampi? Tää on monelle koiralle vaikeampi, mutta ei ihan aina. Et joskus voi olla toisinkin päin, että tässä saadaan parempi tekniikka. Sitten heti jo alusta. Eikä teki tämän paremmin kuin äsken ton pitkän sarjan. Tässä eka auttaa tässä se, että sillä on valtava voima tuolla takapäässä ja se osaa sitä käyttää. Ja tässä kun lähdetään paikaltaan tekemään isompaa hyppyä, niin se on se, mikä on vaikeeta. Vähän vaihtelevaa on se tekniikka, mutta sillä on ihan oikea ajatus. Ota tää treeni. Nyt mieluummin tää lyhyt, koska tässä se saa sen pään pidettyä tuolla alhaalla. Niin ensi alkuun. Sitten myöhemmin sä voit joskus alkukesästä niin sit ruveta tekemään myös sitä pitkää. Sit sillä pitäisi olla jo taitoa siihen laskeutumiseen niin, että se rupeaa sujumaan myös. Meni vinoon vai? Joo. Joo. Teetkö niin kuin tällä? Joo. Se
jos se on semmoinen yksittäinen vinoon menevinen, niin sitten ei tarvitse siihen kiinnittää huomiota, mutta katsele sitä nyt vähän sillä silmällä, kun treenaat. Että jos sille rupeaa tulemaan semmoista, että se menee sit järjestää vinoon tai että se menee toistoilla enemmän vinoon, niin sit pitää oikaista sitä menemistä. Mutta tää oli hyvä ja näissä korkeuksissa nyt aluksi. Ja sitten hyvin sillai varovasti rupeat kokeilemaan sitten niitä nostoja, koska useimmiten ne nostot tuo tämän rakenteisella koiralla sitten sen hankaluuden siinä esille. Mutta se on tärkeä asia sille harjoitella myös se, että se tulee vähän korkeammalta ja pitää lähteä taas niin kuin vähän enemmän ylös. Niin. Mutta sillai aika hissuksee sitä korkeutta siihen. Hienoa työtä teki. Taas sille korkeuden arviointia tähän, koska se on sille vähän vaikea juttu. Se korkeuden lisääminen siihen. Sai mennä kontaktille. Niin, mä saan puskea sitä. Niin. Nyt mä hoksasin, että missä mun palkka on. Oi, hienosti. Hyvä. Oli aika sujuva, vähän ylimääräistä tilaa tuossa hypyn päällä. Eli sen säätäminen, sen korkeuden säätäminen on vähän vielä se semmonen hieno säätö puuttuu, että panee varmuuden vuoksi vähän enemmän. Tällä kerralla nousi enemmän pää. Ja toi ensimmäisen riman pudotus saattoi johtua tämän riman nostosta. Eli kun tää oli isompi täällä, niin se valmiiksi jo katsoi siellä, että toi on iso, mutta tää hypätä iso hyppy, ja se ei keskittynytkään siihen lähtöön. Joskus se ongelma onkin ihan eri kohdassa kuin missä se rima sit putoo. Sen päännoston takia me tullaan nyt jo alaspäin. Mä en halua sitä pään nousemista vahvistaa, niin ei tehdä enempää. Hyvä. Joo. Se otti vähän itteensä siitä äskeisestä pudotuksesta. Ja luultavasti siksi se vähän katteli ensin tonne ja nyt kun se lähti, niin se lähti huomattavasti hiljempaa menemään. Otetaan vielä matalammalle tätä. Eli saadaan uudestaan se rentous ja into siihen vielä. Sillä oli vieläkin vähän pää ylhäällä. Tämä ei ollut yhtä hyvä kuin se ensimmäinen suoritus oli. Eli sille nyt tämä korkeuden arviointi pitää tehdä tuolla pienissä korkeuksissa ensin. Et sille tulee sujuvuutta siihen, että miten sitä korkeutta siihen hyppyyn kannattaa säätää. Että se ei olisi niinku, että sit ladataan niinku kaikki mahdollinen sieltä kerralla, kun on 5 senttiä enemmän korkeutta. Noin, oli hyvä. Yes. Jätetään tää tähän. Eli lähdet tekemään välillä 15-30 suunnilleen niitä muutoksia. Ja siellä meet edestakaisin. Ja sä vähän sitä, sieltä takaakin näet, että kuinka korkealle se hyppää. Sitten kun se rupeaa olemaan semmoista järkevän näköistä, että se hyppää niinku oikeasti sitä korkeutta, mikä siellä on näkyvissä, niin sit rupeat menemään pikkuhiljaa ylöspäin. Et ne
Tässä harjoituksessa sit se muutos, että sit kun halutaan ruveta menee korkeammalle, niin se tehdään niin, että se lähtökorkeus on 5 senttiä enemmän kuin edellisellä kerralla. Et jos me vaikka nyt tänään on menty 20–30, niin sitten lähdetäänkin 2–5 ja käydään 3–5. Ja sillä hiljalleen mennään ylös ja alas. Tuolle tikulle olisi hyvä tehdä myös tätä tämän tyyppisenä harjoituksena, kun se helposti hyppää korkealle ja yrittää niin kuin varmistaa, että varmasti ne rimat ei putoa. Niin tulee siihen sille itsevarmuutta, että sen ei tarvitse laittaa niin paljon sitä ylimääräistä siihen hyppyyn. Niin lähdet kanssa ensin tuolla matalissa, ensin vähän edestakaisin ja sitten hyvin sillain niin kuin rauhallisesti ja hitaaseen tahtiin, niin pikkuhiljaa sinne. Tossa saa mennä ihan kisakorkeuksiin saakka, sitten asteelta. Hyvä, ei Kalle, ei muuta.